2, 3, 4, 5, 6, pari vielä, 7, vielä, hyvä. Oli olkapää kipeä. Olkapää kipeä. Siinä on 110 kiloa. Tolla, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ja 8. Lightweight baby! 190. Lightweight möykky. Tää on isoja paino, lattia penkissä. Kuule, voi tulla Ronni Koleman T-paita mukaan. Noni, anna palaa. Noni. 1. Ei vittu. 2. Ei tuu kakkosta, ei tuu vittu. 1 tuli vittu. Joo. No sekin tulee. Oh. Mä sanoin, että 180 on sun paino. Niin jos. Kolmona on sitten normaa. Ykköseen jäi. Mitä me jätetään sulle tähän? 130. Kymmit sieltä. Eli kymmit. Mä oon kolmatta kymmit, kun sit siinä on. Eikö siinä on nyt? Se on 10-20, vitosti kielestä. Ei, vittu siinä on. Tänä on. 2, 4, 6, 8. 10, 120, 130, 140. Mitä? Joo, joo. Siinä 140 pois. Sitten se on 120. Finland. Finland. Eli se pitäis se meikäläisiä, kun mulla oli valokuvaa sen. Ai ja. Joo, kun mä oon niin viimeisessä pusseja pidin, mä käyn niissä lisärointeita. Niin, joo. Se tykästyi muuhun jotenkin, mitkä on iso suomalainen karjuvi. Niin. No niin, paljon siinä on? Siinä on 130. Joo. Se niin monta tulla. Tuo auttaa nyt tässä. Me jää rinnalla. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jos lasketaan. Lisää rautaa. Lisää rautaa. Lisää rautaa. Tee, mä laitan rautaa lisää. Ei. Reikki pitää tietää. Vittu, minäkin olen siitä jollain paikassa. Mä tähän jätän. Mua vituttaa joku vittu ykköseen jättää. No vittu, miehän mä sanon 130 äsken, kun kakkosen otettu. Niin. Pitäisikö muunkin kokeilla 190 ottaa se kolmannen? No kyllä se tulee. Kyllä niin, otetaan 180. 185. Se on varmaan tulisi. Mitä mä laitan tänne? Eli nyt, siinä, nyt kun laittaa kympit, siinä on 140. Toiset kympit. 5, 6, 3, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 2, 4, 5, 6
Mennä! Ota paino pois noin meidän vielä. Ota kaksi puolta pois. Tuo tähän tätä saatakka pois. 180. Yks! Ei vittu! Ai 160. Kymmen. Ei, ei, ei. Sä tuu sitä oikein pois. 60 tuot pois. Mä en enää luoppuu asti vittuna. 160 ja 2. Ei no. Yks!
Mitä voi painaa vittu näin paljon vittu? Otat se vielä. Mä pidän ihan pieni treeni. Otat sen samalla. Mä otan samalla. Ei vittu et voi painaa noin paljon. Mut se on niinku, toi on oikeesti niin hujaus. Mut toi on niin hujaus aivoille vittu. Mut hei miettii, mä nousin 190. Se on aika kova. Mitä mä otin 160 kassikilla? Yks! Toi on siellä jo rinnalla. Nää oli ihan vitu hyvä video! Katon. Olisi vittu, kun mä etän kympit tänne. Kympit on siellä, että se on 140 silloin. Olisi silloin. Paljon maskoitti, 138. Joo. Tässä on ottaa 150. Okei. Okay. Vitoset vielä. Mistä vitusta saa? Täällä on vito. Niin muuta kuin tuo. Sata viiskymppiä. Big age. Ai, tytyyty velkka vittu. Tässä on vaan päästä kiinni vittu. Meikäläisen kombo silleen, että nostaa, tehdä 300 perushaulista ja tästä vaikka myötä ottaa. Joo. Siis näin? Joo. Siinä ei tarvitse nostaa isoa. Nostaako tässä 60 tai 70? Katsotaan tätä. Nostetaan nyt sitten. Vittu. Nää vittu. Se on 15. No voi vittu. Tää on just tää kisatallin ongelma. Kaikki painet on vittu samannäköisiä. Se on paha kintissä, kun mä oon joskus laittanut vittu. Toisella puolella on 220, toiselle se 50 kiloa tekee paljon. Mä oon sama homma, mä laitoin vittu maastavetoa. Piti laittaa 250, niin siinä on 260, toinen puoli 25. 60. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kello on 10. Mä pakko lähteä. Niin. Tää on jotain tekemättä. Mun selkä liikkää äkkiä. Joo. Mun pitää olla 10. Mun pitää olla ennen 12 juossa. Mä 70. Sit vaihdetaan sen jälkeen. Sit vaihdetaan myötäältä liikkeeseen ja tiputetaan painoa. En mä saa tällä tää monta. Mä nelolla haittuu. Mä mihinkään vitu ylös pystyn. Ei! Ota
tätä vaan semmosia pumppaavia. Tee sen jälkeen, kun oot ottanut tolla, niin käännä kädet vastaanotteelle ja otat yhden saman. Siinä on vähän semmoinen 20. Joo joo. Kolme sarjaa laittaa sinne. Tämä on kymppi tolle. Yksi, kaksi, kolme, neljä, viisi, kuusi, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän ja kymmenen. Käännä toista. Otat sillä kymppi kanssa. En mä pysty. Ei. Ota leveille. Sä oot otettu leveille. Minä leveille. Mä tiedän, me on mitään. Okei. Okay. Lähden mietiä, jos olisi opeille paistaa. No, kyllä. Mä tein kaksi sarjaa vielä tuolla. Mä en osaa näin. Mä osaan kuin kynärvar siitä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Noin, ja voisit tulla kymmenen varsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, 9, 10.